Lavalle nousevat. Onko kaikki paikalla? Veli-Matti ja Alaho tulevat palkitsemaan teidän champagnella ja mitalleilla ja pysteillä ja sekillä, rahalla ja rakkaudella. Numero 6 Jussi Kantti, Setorinki Kurikka. Numero 10 Latvasalo Anssi. Latvasalo Anssi toisena. Ja kolmantena Nokso Pekka, numero 16. Ja 3 paras kärki, aplodeta. Kantti, Latvasalo, Nokso. Ja lavalle 3 paras kärki luokassa A25. Ja nouskaa lavalle. Kantti keskelle. Latvasalo Anssi ja Pekka Nokso. Ei kakkonen, mutta kolmanenkin on voitto. Kuljettajat palkitaan kaikki mitalleilla ja sitten ottakaa champagnea. Ottakaa kuvia, nauttikaa sateesta. A25 luokka. Jussi Kantti ykkösenä, Latvasalo Anssi kakkosena, Nokso Pekka ja numerolla 3. Jos aurinko olisi paittanut, mä olisin voittanut ja selityksiä tulee niinku Juha Mierolta. Havuja perkeles! Ja tämä ikuinen ongelma, mitenkä champagne pullot saa olla auki. Mun mielestä on noitten kisailijoit on ongelma. Äläkää te niitä yrittäkö saa sortua. Laajapa jotenkin vähän mukaan sieltä. Japalle aplodit. Martti Servo Napander orkesteri. Ja sit kaikki saa laulaa. Ja on kun ei riitä, mikä on kun ei onnistu. Piinetkä niitä siellä, missä ei yllätty, ei kyllästy. Ja räikövät aplodit meidän A-sarjan finaastille. Jussi Kantti suvereeni musta mörkö, kun punainen paholainen. Latvasalo Anssi kakkosena ja Nokso Pekka kolmantena. Ottakaa kuvia ja nauttikaa hetkestä. Vettä sataa ei haittaa, nimittäin me ei olla sokerista. Pikkusen kastelua kyllä nyt. Ja champagnea. Ja miten saadaan. Ja tulonko korjaa. Ei mennä silloin! Ampus tulee! Ja runkkaus, ei kun ravisti. Ei ristitty. Ja siinä Pekka osaa. Ja sieltä lähti Anssilta. Ja Kanttilta Anssi. Ja sitten suihkutella. Antaa 100! Antaa jumalauta 100! Yötä nyt pojat itekin, äläkä nyt kaverin päälle pystykö nyt. Tuosti yhden koko festivaalille ja hauskaa tos mikä. Hyvät ystävät, Raiko Lappolit A-finalisteille. Kantti, Latvasalo ja Nokso.